Puheenvuoro, että Sippo Kähmi, ole hyvä Sippo. Kiitos, kiitos. Olen tosiaan Sippo Kähmi, vaihtoehto EU:lle tiedotuskeskuksesta ja olen ollut Kreikka solidaarisuusliikkeessä mukana monia vuosia eri tahoilla. Ja haluaisin sen syystä tuoda tähän torille sen, että tämä ei ole pelkästään Suomen ongelma tämä leikkauspolitiikka, vaan tämä on koko Euroopan ongelma. Kreikka on siitä pahin esimerkki, mutta se on monessa muussakin maassa ollut kansan kohtalona. Kreikasta tiedetään, että leikkauspolitiikka siellä on aiheuttanut jopa YK:n mielestä humanitaarisen katastrofin. Ihmiset tekee itsemurhia siellä, ihmisiä kuolee kaduille, koska niiden peruselämän tarpeita ei tyydytetä. Tällaista politiikkaa on meillä Euroopan unionin talouskurisopimus solmittu edistämään kaikissa maissa. Ja siihen nojaa myöskin tämä meidän hallituksemme nyt täällä. No, sopimukset on sovittu, mutta positiivista on, että tätä politiikkaa voidaan myös vastustaa. Viimeksi Ranska itse asiassa yllättäen irtautui tästä talouskurisopimuksesta. Ikävä kyllä sen takia, että lähtivät sotimaan tuonne Syyrian suuntaan. Mutta kansallinen hätätila siellä julistettiin ja ehkä olisi aika täällä Suomessakin julistaa kansallinen hätätila, kun kuuli näitä aikaisimpia puheenvuoroja. Ei sodan takia, vaan rauhan takia ja ihmisten takia. Irtaudutaan talouskurista. Se on koko Euroopan kansojen tehtävä ja me ollaan täällä solidaarisena Pohjolassa sinne etelän suuntaan, jossa tämä vaatimus on ollut monta vuotta. Nyt se on noussut myös täällä Suomessa. Pidetään sitä yllä yhdessä kaikissa maissa Euroopassa. Kiitos.